siinä kun aura-auto menee tuossa meidän eilä, niin tää Kajaanin tietä, niin onko tää? Joo, tää on Kajaanin tie, niin tota siinä on työleveys tuossa aurassa, niin ihan järjetön, kun se on tota tää on ihan mahtavaa, kun se on tota keskeltä tätä täältä keskeltä tuonne reunaan, niin se on yli 10 metriä, ihan varma työleveys tuossa, mutta se pystyy tuota ojan puolella olevaa auraa sitten pystyy niinku tosi nopeasti vetämään niinku pois tuolta. Melkoinen pilvi, että ei meinaa nähdä läpi. Vaikka mullakin varmaan 100 metriä on tuohon väliä tuohon. Ei se tajua nyt suolalla tehdä lumitöitä. Monesti ne tekee suolalla lumitöitä sitten, kun sulattavat suolalla sitä lunta, kun siinä on silleen sopivasti. Ja nyt teki kun pryyttää, niin se on ihan tuolla suolaa laittaa, kun sitä joutuu auraamaan. Auraamaan joka tunnin päästä. Eiköhän nämäkin ajat ees takaisin koko ajan tässä niin pitkään kuin pryyttää. On mahtavaa työleveys kyllä tuossa. Jos se ei ole 10 metriä, niin se on kyllä lähelle ainakin 10. Siinä pitää näillä kuskillakin olla hoksottimet kohdallaan, että sattuu joku potkurimummo tuohon, niin se lentää äkkiä penkalle, kun taas ei näy kyllä ei yhtään. Paljon sitä on nopeutta? No sitä on 60 mittarin mukaan, että todellinen on sinne reilu 50, ei paljon yli just. No, eiköhän tää riitä tällä kertaa.